Cadet ja Heat 1. Se olisi sitten seuraavana meillä tuossa kattauksessa. Roope Silvonen oli eilen nopein kadettien finaalissa. Benjamin Sylvesterson 2. ja Miro Tuomi 3. Ja nyt siellä sitten lähtöalueella vihreä lippu heilahtaa ja näin päästetään tämä ryhmä sitten liikkeelle. Tässä yritän seurata, miten Rauli selviää tuosta. Mä sanon, että kova jätkä oot, jos tuon vedät. 2,4 kiloa Haribon irtokarkkeja. Et ton kun tuosta vetäisit päivän aikana, niin mä sanon, että kyllä illalla on aika titityy olo. Ei joo, kyllä ihan varmasti. Kaveri, tässä on 2,4 kiloa tuosta sekoitusta vieressä. Ja aina välillä käsi käy. Siellä laatikolla. Se on kyllä hurjaa hommaa. Ja taas tuolta taas. Tuosta katsotaan. Roope Silvonen, Jesse Lintunen, Benjamin Sylvestersson ja Kytölä, Niko Kuisma, Alexander Blomqvist, Miro Tuomi, Elias Hautamäki. Ja näin lähdetään liikkeelle. Pitääkö sieltä ykkös paikkansa? Kyllä, Roope Silvonen sen pitää ja tekee välittömästi siinä 2-3 metriä. Pääsee vähän luikahtamaan, luikkii pikkusen karkuun. Ja katsotaan nyt sitten, pääseekö. Sieltä nyt on kolmos paikka. Se on nyt vähän uhattuna. Siinä on tällä hetkellä Nea Kytölä. Hän nousee tuonne kolmos paikalle ohi. Siinä 39 Jesse Lintusen, eli Benjamin Sylvesterson on siinä. Katsotaan, nyt päivitetään tuo lista ihan kohta, kun saadaan autot tästä tornin edestä ensimmäisen kerran, niin sitten vähän nähdään paremmin. Mä en tosiaan tunnista näitä. Valitettavasti en tunnista teitä niin hyvin, mun pitää nähdä numerot. Roope Silvonen on siis joka tapauksessa, hän on ykköspaikalla ja Sylvesterson on siinä kakkospaikalla. Nea Kytölä, hän nousee sinne kolmospaikalle. Ja nyt on siinä Kytölä sitten. Jesse Lintunen on siinä Kytölän perässä ja hakee Martin mutkassa. Ohituspaikkaa ei kuitenkaan siitä pääse, vaan siinä pitää Kytölä pintansa. Mutta siinä ihan selkeästi nyt muodostuu mielenkiintoinen taistelupari. Nea Kytölä vastaan Jesse Lintunen. Eilen Jesse Lintunen oli 7. Nea Kytölä oli 6. Eli tää kaksikko on nyt sitten vähän korkeammalla taistelemassa keskenään. Alexander Blomqvist 5. Niko Kuisma 6. Miro Tuomi 7. ja Elias Hautamäki 8. Katsotaan, onko järjestys sitten sama, kun tästä seuraavan kerran linja ylitetään. Silvonen ainakin, hän näyttää painavan maisemaa. Sylvesterson kakkospaikalla ja Kytölä siinä pitää tuota kolmospaikka on roikkuu siinä kynsin hampaan, mutta nyt on Martin mutkassa sitten. Siellä tapahtuu ja näin käy, että Lintunen menee ohi. Hän ottaa tuon kolmospaikan nyt itselleen. Pystyykö Kytölä sitten vastaamaan seuraavassa? Ei pysty, mutta katsotaan, miten Lintunen sitten lähteekö hän nyt siinä sitten ajamaan takaa.
Benjamin Sylvesterson, ja alkuun näyttäisi ainakin siltä, että tuo väli vähän siinä kutistui heti tuon ohituksen jälkeen, että siinä Hintunen taisi kaavistuksen nyt sitten Sylvestersonia kiinni. Se selviää ihan kohta, kun jälleen tullaan sitten seuraavalle kierrokselle. Kaksi kierrosta takana, kolmas täyttyy ja näin sitten siellä. Järjestys on seuraavanlainen. Roope Silvonen johtaa. First Roope Silvonen is leading. Second place toisena Benjamin Sylvesterson ja kolmantena third place Jesse Lintunen. Neljäntenä Nea Kytölä, sitten Alexander Blomqvist, Niko Kuisma, Miro Tuomi ja Elias Hautamäki. Silvosen meno on tällä hetkellä, se on aika murskaavaa. Eilen 5,9 sekunnin erolla, eli 6 sekunnin erolla hän pesi muut. Ja kyllä se näyttää, edelleen näyttää samalta, että Silvoselle ei täällä vastusta löydy. Mutta sitten hyvä trio siinä, Sylvesterson, Lintunen, Kytölä, ja tuossa voidaan vielä nähdä nyt taistelua, ja taistelua varmaan nähdään myös tuossa seuraavassa triossa, Blomqvist, Kuisma, Tuomi. Ja nyt sieltä lähtee jo Tuomi hakemaan Kuisman päänahkaa, ei kuitenkaan pääse ohi. Neljän kierroksen jälkeen Silvonen pitää selkeästi tuota ykköspaikkaa hallussaan. Meillä on 2 sekunnin ero sinne Sylvestersoniin. Nyt sitä ero on 2,5 sekuntia, eli Silvosen ero vain kasvaa. Ja kyllähän tuossa sitten tuo seuraavakin trio sitten. Siinä vähän nuo erot nyt olivat kasvaneet, mutta nyt siinä on Sylvesterson vastaan Lintunen sitten tiukassa taistelussa. Se tuolla Martin mutkassa taas eskaloitui tuo tilanne ja sieltä lähti nyt sitten hyökkäämään Lintunen, mutta Sylvesterson piti siinä pintaansa ja tuo on kyllä mahtava, mielenkiintoinen paikka tuo Martin mutka. Sitten tuo kallistettu kaari, mitä ei täältä näe, eli siinä hetkeksi, pieneksi ajaksi vain kuljettajat häipyvät sitten sinne piiloon, mutta se on pieni hetki ja nyt lähtee yritys sieltä, mutta ei pääse siinä Kuisma Blomqvistista ohi, vaan joutuu tyytymään nyt tuohon kutospaikkaan, kun katsotaas nyt sitten. Yritetään vähän seurata tuossa Sylvestersonin ja Lintusen edesottamuksia, kun tässä vielä reilu minuutti on kuitenkin jäljellä varsinaista ajoaikaa ja sitten se kierros siihen vielä päälle, mutta nyt katsotaan vähän, että miten tuo homma tuosta, vieläkö siellä nähdään yritystä Sylvestersonin ja Lintusen välillä. Tuossa seuraavassa riossa siellä ainakin jatkuva kuhina käy tuo Blomqvist, Kuisma, Tuomi. Sen kolmikon osalta on kyllä mielenkiintoinen taistelu siinä käynnissä. Viidentenä siis Alexander Blomqvist, sitten perässä Niko Kuisma ja Miro Tuomi siinä seuraa. Mutta yritän tässä nyt kahteen paikkaan katsella, mutta katsellaan nyt jälleen tuonne Martin mutkaan, missä tuossa jarrutuksessa porukka kerääntyy yhteen. Ja sen jälkeen taas lyödään sitten lämä alku tuonne vähän alamäkeen ja tullaan näihin neulaisimman kaarteisiin. Näin kuluu aika sitten nollille. Ja katsotaas nyt, että tässä se kolmikko ja nyt
jälleen siinä tulee kovaa. Siinä on kova taistelu nyt Kuisman ja Tuomen kesken. Ja nyt lähtee Tuomi sieltä. Nyt mennään tuonne Martin mutkaan ja katsotaan, miten tämän parin kanssa käy. Tuomi pitää, anteeksi, Kuisma pitää siinä vielä Tuomen selkänsä takana. Edelleen hän siinä. Jaha, ja nyt siellä tullaan saman tien maaliin, eli siinä tuo, se oli niin lähellä ilmeisesti tuo last lap nyt siinä, että siinä ollaan sitten ruutulipulla ja katsotaan tuo